luin just tutkimuksen, että tällaisessa on ilmaisia asioita 900 000 dollarin edestä. Siis sellaista, mikä olisi 80-luvulla maksanut erikseen ostettuna 900 000 dollaria. Niin, se varmaan olisi ollut autotallin kokoinen. Mutta siis jos tietysti puhutaan teknologisesta disruptiosta. Mitä se tarkoittaa? Eli se tarkoittaa sitä, että ihmiset on valmiita kehittämään tuotteita eteenpäin, jotka jopa syö niiden vanhoja tuotteita. Mm. Eli jos sä keksit puhelimen, missä on kartat, niin se on parempi kuin puhelin, jossa ei ole karttoja. Ja sitten sun pitää niin kuin jatkaa sitä eteenpäin. Mihin johtaa, että kaikki on nykyään ilmasta? Siis niin kuin tieto on ilmasta, uutiset on ilmaisia. Siis sehän on ihan erilainen maailma kuin mitä se oli vielä parikymmentä vuotta sitten. Jos informaation välittäminen, ostajien ja myyjien välittäminen yhteen on arvokasta. Jos sä mietit, että yksi meidän asiakas on esimerkiksi Airbnb. Niin Airbnb saa varata siis toisilleen kämppiä, toisiltaan kämppiä, hotellin korvike. Niin, että sen voisi ajatella, että se on maailman suurin hotelliketju, mutta ne ei omista yhtään huonetta. Se, mikä funktio niillä on, ne välittää ihmisiä, jotka haluaa mennä San Franciscoon, niin kuin San Franciscolaisten asuntojen omistajien kanssa, ja sitten ne voi päittäin maksaa sen platformin läpi.